No niin, se on perjantai-päivä siellä ja nythän sinne on tullut verkko on tullut, niin siitä löytyy nyt sitä kamisori chandleria. Tämä on tämä yksi osainen vapaa ja mitä minä testailinkin videolla. Ja se on 149 euroa, mutta se on joka penni arvoinen vapaa. Sitten on tullut toinen tämmöinen setti, niin apukarsi ja Aikdure, niin tämä ihan juniorille. Siinä on tullut mukana tuommoinen Mepsin lippalajitelma. Ihan tuommoiselle aloittelijalle, joka heittelee pienemmille lapsille, niin semmoistakin juniorisettiä löytyy. Ja kaikkea niitä jikisettiä. Ja nyt jos sanotaan, että ensimmäinen, joka tilautui kamisori Sandri, niin ensimmäiselle kamisori Sandri ostajalle, niin minä olen sen kunnias, niin joka ensimmäisenä ostaa kamisori Sandri, niin kaikki tästä nyt loput tästä laatikosta. Ikeä ja haakikumia ja erilaista lippaa ja lusikkata. Koko tuon laatikon sisällä minä annan ensimmäiselle Sandrin tilloille ja näännikkästi ja tuettaa vähän aina tuettaan kalastusta, että kun ostat, niin sinut palaakin. Mutta ei tässä tämän kummoisempia. Pikkuhiljaa viikonloppua kohti ja katsoa mitä kalastusta siinä viikonloppuna on. Mutta ensi viikolla tullaan sitten tosiaan, niin lähettää uuteen paikkaan, jonnekin perhopaikkaan kalastamaan. Tässä on nyt aina sillä, että kerran viikossa on vähintään niin yksi kalastuspäivä tullut mulle. Työpäivä, mennään yksi työpäivä ennen kuin kalastaa se ja materiaalin keräämisessä ja varmaan nyt niin just perhokohe, seuraavakin on perhokohe, mihin mennään tekoitetta perhokalastusta ja vähän suoha taimenta ja näin ja lohi ja kirjolohta ja sun muuta, niin se on se suunnitelma. Ja mullehan tullut sitä ensi viikolla varmaan, niin pitäisi tulla niin kalastussuppilauta testi. Eli koetetta, että minkälaista on kalastussuppilavalla, meilläkin löytyy sitten yksi niitä varastossa, niin minkälaista on kalastussuppilaavalla, että sillä otetaan vaikka nyt sitä pintahaakkeen lähettää ehtimään, että saattaa olla aika ekstrim laji se suppilaata. Kyllähän ne on tukevia, että ei sinne mitään, mutta kyllä sinne varmaan semmoinen oma ekstrem tunnelma tullaa, kun jos sinne vaikka kympi haakiru taas on kiinni, niin kun sinä sen laavan vielä keekut, niin että en tiedä, että ollaanko siellä jorpaikossa vai missä sitten, mutta se nähdään sitten, että minkälaista se on semmoisella suppilaavalla kalastella. Mutta ei tässä tämän kummasempia, jatketaan kohti viikonloppua ja minä jatkan tässä hommia, että tässä on vaikka minkälaista juttua joutuu tekemään ja sun muuta. Suunnitella uusia juttuja ja näin ikkästi. Tässä pöydällä minä suunnittelen ja tuossa on tuo pakkikin, on kalapakki, niin suunnittelen semmoinen, että aloittelija on semmoinen, että sillä löytyy kaikki pakista valaaminen. Sen kun ostaa pakia lähtöä kalla. Mutta sitä katsellaan sitten myöhemmin. Mutta ei tässä muuta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.